Okay, eli tää on mun ja Nikon flättiskuutti. Kuten te näette, meillä on kaunis ilmapiiri. Kaunis somalian, hieno. Vähän tiedoks mä, että on ihan paska flätti. Tää on vähän raffi flätti, tämmösiä koloi täällä. Okay. Niko aloittaa. Yksi yritys, vikal kaksi. Ja ei suolauksia. Me pyöritetään Nikokaa eri suuntaan baasin. Eli mä pyöritän niinku samaan suuntaan, kun mä vedän vipit ja... Niin. Se on vähän... Ei nyt tehdä mitään full tai rotoryhtyä ollenkaan. Okei, okay. Niko temppu. 360 teilui. Se on Sane temppu, Niko kysy. Tää on paha. Onks tässä jatkuvat vuorot? No ei varmaan ole. Okei. Eli Sane temppu. Ok, me vedän vipbaariin flätiltä. Tehkää teidän omat niinku kusemisäänet. Eli aina kun saatte kirjaimen. Mikä on sun ääni, Santeri? Se on ollut vittu hyvä se klippi, missä on niin paska, että se pulla on. Oi niin. No ok, Niko ääni on tää. Ja Sane ääni on tää. Ei vittu. Peli jatkuu. Satku Bart, just halfka Bartista. Ohohoho. Niko kyllä pisti paha. Mä silti kokeen tätä. Sä oot ennen handlannyt nää. Siis Sanehan on ennen aikoja. Se teki näitä ennen kuin Niko ees ties mikä on Bart. Mut katsotaan onks Sanen homma hallus. Ei vittu. Kat! Okei, uusi. Yksi. Yksi. Okei, okay. Niko, fingeri flättiin. Älä juoksu. Miksi? Niko kerjästää tässä Bartwisteen. Mitä vittua? Tosta on respekti. Tricks the hill. Tää on 50-50 chance, että meneekö tää vai ei. Luotetaan siihen parempaa, positiivisempaa 50. Ei vittu. Sane teki tuo ykkösellä, kun ei kuvattu, ja sieltä se tuli taas, kun ei kuvattu. Tai kuvattiin, mutta ei kuvattu, mutta se ei ollut Game of Scootissa, mutta ei ländänyt, mutta nyt ländä. 2. 1. Okay. Eli mä oisin vetänyt hiirivaindi, mä tiedän, että Niko saa se. Eli mä kokeilen satku hiirivaindi. Damn, son! Aina nää halfcapit, ne on aina ne halfcapit. No, tässä on sitten näköjään manuaalit käytössä. Mitä mä teen? Ei mitään ideaa, tuuks mä ländättään ja miksi sä käännät sen tolle. No. Satku vippeikki, et halfcap tupla hildees. Shotgun chip breaker, pysyvriä! Onks peli vielä 2-1? Kyllä tässä vaan pitää vetää jotain vittu, eikä sinne mitään väliä. Että mä nyt vedän vaikka hiirivaindi, vaikka Niko saa söitä. No niin. Ei haittaa. Tein sen saman kuin äsken, satkuvip feikki ja halkka tuplehille. Eli satkuvippi, sit niinku... Paleen! Mitä vaivoa? Kobe! Nyt pöytä tytöt. Mä en oo ikin ländännyt tätä. Mä en sitä jaksa kokeilla tätä. Mut nyt kokeillaan. Halfcap tripla vitti flätiltä. They see me rolling. Oi vittu. Oh! Mikä kaveri! Mä vedän uusiksi. Ihan vaan. Ai uusiksi, riidu. Joo, eli Sane halus riidu, Niki halus riidu, mä en halunnut riidu, mut riidu tulee. Kobe! Toi laskettiin, mä oon tuomari, mä sanon se laskettiin. Kaks. Edetään vaikka vibrivaide flätiltä, mä oon tehnyt joku kerran tämän. Kobe!
Ei vittu. Potkasi ohi, vittu. Kolme, kolme. Keppiä. Kaksi keppiä. Kaksi keppiä. Nyt kokeillaan half cab femma vippiä. Se ei niinku suolasta miten sama. Saatko baariin? Oh. Mä kokeillaan 3 tuplavippiä. Tää on Nikolle. Holy fuck! Osaa. Oho! Meinaatko riidut? Nähdään sama tähän riidus. Mä lasken, mä oon tuomari, mä lasken. Toi on laskettu. Nikol saa tietenkin olla samanlainen, kun se puolustaa. Äijä! Sitten oli vielä smoothiempi. Kai se sit. Toi on se niinku niin harvinainen temppu, että se meni. Tää on se vittu, tää on joku 360 vittu jumala, niin ei tullu yllätykseen, että sä sait ohi. Feikki dekade ja halkkifiu. Done. Dada. Ei. Ei. Mikä toi on? Onko toi on vittu paha. Kokeillaan. Ei vittu. Mikä se on? 4 tikkua. Onks mulla 2 vai 3 tikkua? 2 tikkua. Onks MacBookin lypsämistä? Ei. Koska Niko ländäs fingeri. Se on kyllä totta. Se on kyllä totta. Hyvä. Voittaa. Eli MacBook. Kolme, neljä. Vip manual. Vip manual. Satana. Yleis. Mut 2 yritystä. Niin joo. Sane, sä saat tän. Tää etti 5 tikkua. Paljon parempi kuin tää. Tikut jää siihen. Tupla D. Tupla D. Tupla D. Ei. Mä haluan tehdä sen satkuvin halkka tupla D. Ok. Mä en ole ikinä ländennyt tätäkään. Kokeillaan nyt silti. Mä oon aika varma, että ei mene päälle, mutta... Tripla hiili klatti. Satku hiili, full cut beat ja halkki hiili. Miten? Ei vittu. Yksi yritys jäljellä. Oh. Kyllä, kyllä. Feikki hiirivainti. Neljä, neljä. Fake slider, full cab, half bars. Ai. Vika yritys. Ei vittu. Mä vedin halkkaan, mä en muistan, oliks siinä barsia. Miten? Mä oisin saanut tolta. Mut vittu, niin mä en muistan, oliks siinä barsia vai ei vittu. Aika monta tikkaa, mut nyt loppu. Äskeisen, mutta mä en muistan, oliks siinä barsia messissä. Tantarilla 5. Nikolla on... 4. Hei, sä tsiikot muittajaa! Tuli muittamalainen nanna, minkä seisoo tiellä! Nikolai Instagramist, Sundance Instagramist, menkää seuraa. Eiks me voida olla tässä? Ei. Eli me lennettiin ulos tästä spotilta.
Lättiläinen Janika. Tää on Kassu Paleen How to do finger whip. Peace.